Morjesta. Tällä kertaa mä en tehnyt mitään klippivideoa niin kuin tähän mennessä on tullut tehtyä. Tässä seuraavalla videolla te tuutte näkee ihan pienen pätkän, kun mä kokeilen tuommoista kisamopoa, mikä on siis radalle tehty pyörä. Siinä on joku 15-19 heppaa pyörii paikalla. En nyt muista paljon tuossa pyörässä on penkitetty. Täytyy sanoa, että kiihtyy ihan perkeleesti mopoksi. Alavääntöä sitten ei löydy yhtään, mutta se on sitten kytkimen kanssa ja kaasun kanssa venksalaamista. Tää kytkin on vähän haastava. Ai mitä se on? Haastava? Tässä on yhtä alavääntö, että täällä joutuu niinku lähteä silleen. Just noin. Että siinä on yhtä alavääntö, kun se on kevyt vauhtipyörä. Joo. Ja silleen se joudut muistuttaa joko tosi paljon tai sit ihan hissukseen lähtee liikkeelle. Voi pojat. Mitä? On tosi lyhyet välit. Joo, mä huomaan. Stökäämällä. Joo, siinä on tappokatkaisia hajalla.